Menee kyllä tolvalla. Tää toiseksi menee kyllä kylkitriin. Vittu toi vetää ihan homma. Ja Normi Jikikä oli. Semmoinen kumikala vai? Ota vaan. Martti pidetään tässä koukussa, otanko tällä? Tää kierrettävä painetta. Leo, mene vähän tänne laitaan kanssa. Tai en mä tiedä. No niin vittu. No, otako? Oilla kalat kiinni. Nyt on vittu kunnon kala. On meininkiä. Ei näe saatana vedellä. Sielläkö välillä? Ei, onko yhtään ylöspäin? Kato. Onko ne saatana molemmilla kaukalla? Saman kalaa. Toi iso 2 repiä ei silti tuu. Riitat on eri suunnan. No vaateista pois. Leota sille puolelle. Varmasti se yksin. Kaljoona. Kaljoon minulle. Toista pitää kärsiä asemia. Vieläkö? Vittu kumpikin on paskana tää. No ei mullakaan helppoa. No ei varmaan oo. Anna kaverillekin kaljo. Ei pysty. Kaljo voi juoda. Nyt lähtee vähän tulee ylös. No. Vedä vaan kroppalla Teemu kanssa. Vittu kummallakin isot kalat. Vedätkö sen laatikon siitä? Alle. Alas. Vähän taakse. Niin, vaikka alas. Tuo vaan verta. Joo. Mulla väsähti jo. Mulla väsähti jo. Yritän näkyy. Allas. Joko näkyy? Ei vielä alas. Kato syvälle. Ai jaa. Allas. Nyt tulee yllättävän lähelle siimaa. Mutta keksitään samaa kalaa. Toivottavasti ei. Toivottavasti ei. Leo, tossa on tuo toinen koukku. Mitä vittu se on? Kyllä se joku on. Pallas! Vittu sä sait pallaksen! Ei kunnolla. Vittu melkein karkki. Oli jokin jo melkein. Kato tuolla. Se on niin ottava kyynti sitten kun se on kiinni siinä. Pystyssä. Kaksi käsin voi sisään. Yes! Yes! Ota, täällä on seuraava pallo. Ei, nopeasti nyt. Oli. Se oli isompi kuin Vittu minkä kokonen! Minkä kokonen! Oi vittu! parasta kauppua! Yrvetää mörköjä! Vakataan ja kunnan! Mellakkapoliisi! Jumalauta! Pikkasen jalat rupes tunaa! Vittu toi oli iso lähtö! Mitä veikkaatte? Paljon meni rikki? En tiedä. Toi sun voi olla aika lähellä sitä. Ainakin 20 ja tuossa on joku 12.
paljon pystynyt ottaa kameraa pois taskusta kuvaamista. No ei sun tarvinnut. Vittu, siinä oli muuten pallaksesta aika hyvin siinä pienellä alueella. Älä. Tulkaa joku vähän tänne toiselle reunalle kanssa. Uskomaton, mikä ajattelee jätkät ihan samalla sekunnilla molemmat kiinni. Ai vittu. Sori Pekka, meinasin missata. Vedetäänkö vielä samasta mestasta? Siinä voi olla vielä. Kovaa vetäsi, mutta ei mennyt niinku nahkasta läpi siitä kunnolla. Jäi tuohon koukun reunaan. Hyvä ettei karannut vai. Hyvin meni. Hyvä oli. Vittu, että jos vaiheessa tulla sama kala kuin sulle, kun te otti kelauksesta. Sulla on myöskin ekana. Mulla oli ekana kiinni. Vittu, että on kädet hapoilla. Meinas alkaa krämppää haukkia. Jee! No kertokaas voitteet tunnelmiin tässä. Miltä näyttää? Oikein rankalta. Tällä käydään kyllä. Tää hetki, meillä ei jonkun aikaa niin ottaa seuraava kala. Joo. Annapas vaaka sieltä, ruvetaan vähän mittaa mitä ne on painaa. Saakeli mennäs paakuttaa vavaan rikki. Ja Ekkukin veti uhrautumaan sen kalakeissiin. Syli, jos on saatana ihan sama, että saa veneeseen. Mä toivon muuten myös todistusta Pottuspoon kanssa tehdä solomu, kun kesti tuon koko kala, niin ihan just tää jäykkä vetäsi. Niin, pari kertaa nykäsit ja vittu, siinä se oli. Annas mä otan vähän kuvaa sit Saatana, kun se rupes viemään nyt täys, vittu nyt on niin iso. Niin. Mulla ei niinku aluksi nyt mitään. On hirveen kokoinen. Älä. En mä uskonut, että Pekalla on toi pallas. Kyllä Se ei ollut sen tuntunen, että. Mut pikkusen tuossa lopussa rupes rykiin. No niin, nyt on